Tulkaa nyt oikeesti. Tullaan. Tää on niin hienoa paikka. Miten? Hei, et sä kuullut, kun mä sanoin mitä? Niin sulla oli joku asia, sähän sanoit sitä. Ai niin, anteeksi. Siis sä halusit kysyä mun laskuista. Ai niin. Ai. Siis niin, joo. Mitä täällä on tapahtunut? Mikä toi on? Ai mikä? Sun takana on auki ovi. Mikä toi on? Me ihmeteltiin. Ai mikä toi? Ai joo toi. Niin. Se on muuten autiotolla. Mennäänkö sisään? Mennään kohta. Okei. Okay. Ollaanko jotain pullonpyöritystä tai jotain? Tai kepin pyöritystä, koska emme kyllä meille pulloa. No mä voisin käydä katsoa, löytäisinkö mä keppejä. Okei. En mä löytänyt mitään muuta kuin tämmöisen avaimen muotoisen kepin. Tää on kyllä puulta. Joo, kyllä tää on keppi. Okei, ollaan. Kuka on eka? Vaikka mä. Okei. Vilma. Niin. Eikä mä oon... No? Niin Et sä kysy multa totuus vai tehtävä? Ai niin, totuus vai tehtävä? Tehtävä. Hei, mikä toi ääni oli? En mä tiedä. No kuitenkin Vilma. Niin totuus vai tehtävä? Niin. Niin tehtävä. Joo. Kiipeä tonne katolle. Okei. Hei, kelpaaks tää? Voinko me tulla alas? Joo, voit. Okei. Olipas kuule helppo tehtävä. Niin. No okei, mun vuoro. Hehehe. Elikkäs sun vuoro. Justiisa. No, Totuus vai tehtävä? tehtävä. Okei, no. Sun pitää käydä tuossa autiossa talossa. Oikeastiko? Joo, ja sit me tullaan kattoo sinne mukaan. Okei. No niin, lähettää. Ei tää aukee. Koitetaan tällä kepillä. Joo. Miten se voi aueta tolla kepillä? Entä jos se on avain? Puuavain? Niin. No, se olisi aika outoa, mutta voi se olla joskus mahdollistakin. Joten mennään sisään. Joo. Pistän tästä toi. Oikeesti ne meni jo. Mä sanoin voin siis mitä? Mennään nyt, ennen kuin me jäädään tänne.